Isä meidän rukous. Isä meidän rukous on rukous, joka yhdistää meitä. Se on rukous, jonka Herramme Jeesus Kristus jätti seuraajille, opetuslapsille. Rukous, jota me rukoilemme aika ajoin yhdessä yksin. Haluankin haastaa sinua, Isä meidän rukoushetkeen. Hetkeen, jossa Suomi, kaikki kristityt Suomessa, eri kirkkokunnista, seurakunnista, yhteisöistä, sinä, minä. Me rukoilisimme yhdessä, jokainen omalla tavalla, omalla kielellään, siellä missä olemmekin, työpaikoilla tai kokoonnumme yhteen seurakuntiin, kirkkoihin. Rukoilisimme Isä meidän rukousta. Haluan siihen haastaa sinua kerran vuodessa samaan aikaan yhdessä. Rukouksessa on voimaa. Tulevaisuudessa rakennamme siihen rukoustapahtumia, rakennamme erilaisia seminaareja, koulutusta, opetusta Isä meidän rukouksesta. Se on meidän ekumeenisen neuvoston jaostojen kautta ja paikallisen ekumenian jaoston kautta. Tule mukaan rukoilemaan yhteiseen hetkeen. Isä meidän, joka olet taivaissa. Isä meidän, rukoushetki ja päivä. Tule mukaan vuosittaiseen hetkeen. Kiitos.